Hei, tervetuloa Jarmo Pasasen taiteen maailmaan. Minä tässä nyt esittelen tällaisen yhden taulun Kuopion Haminalahdessa, brittiveljekset Magnus, Wilhelm ja Ferdinand. Tässä on Ferdinand tämä ehkä kuuluisin työ, tämä Taistelevat metsot, niin tämä on mun oma versio, josta minä olen innostunut maalaamaan vähän tällaisen satumaisen ja tällaisen niin kuin omalla tyylinen tehtyn. Niin, työ. Tässä nyt näette näitä, minä maalan näitä maisemia, asetelmia, sitten eläinaiheita ja sanotaan jopa unikuviakin tarvittaessa olen maalannut. Ja satukuvia, nehän ne on, pitää se elämässä olla vähän satuakin. Ja yritän just sellaisia, että on vähän satumaisuutta niissä kuvissa. Että ne on niinku mulla aika tärkeitä. Ja sitten kun minä olen tällainen vähän savolainen ja tällainen puolittain karjalaista, ja minä puhun vähän tälleen niinku sekaakin, että koittakee pysyä mukana, että aina kun minä sen taulun esittelen, niin siinä sitten on joku kertomus, saattaa olla joku runokin, ja minä olen vuosikymmeniä aikana näitä maalannut, niin näitä on aika paljon sitten, ja ihan erilaisia tauluja eri alueilta. Elikkä, niin se on tosi juttuja, ja silleen, että tulkaa mukaan siinä tavallaan elämysmatkalle kanssani katselemaan niitä, että YouTubessa sitten siellä aina muutaman viikon välein niitä aina lähtee tulemaan, niin aina kun näet, että on erilainen taulu, niin sitten siitä on taas kertomus, niin tulette katsomaan, niin sitten siinä on oma juttuunsa ja sitten ne tunnepala, tunnelmallinen, toivotaan, että on ne tuokio kaikille katsojille. Että näillä lähdetään liikkeelle ja tervetuloa Jarmo Pasasen taiteen maailmaan. Toivotan kaikki tervetulleeksi. Nähdään. Moi moi.